Moikka! Hello! Tässä kesäsarjassa me kuvataan kakkososa tuohon Vastataan kyllä kaikkeen toiselle. Me kuvattiin toi eka video Derjan kanavalle. Ja nyt valitettavasti on mun vuoro. Yes. Mulla on pari ihan sika hyvää juttuja mietittynä tälle päivälle, mutta mä en paljasta niitä vielä teille, enkä Patulle. Ja jos te mietitte, minkä takia ollaan täällä mun kotona, niin moni teistä varmaan muistaa, että tossa jokunen aika sitten tapahtui tämmönen vähän ikävämpi asia, jonka takia me jouduttiin keskeyttämään meidän matkaa. Tultiin heti Suomeen ja meillä jäi yksi video kuvaamatta, joten te saatte nyt Suomen kesästä videon tähän meidän kesäsarjaan. Vähän jännittää, mitä päivä tuo tullessaan, mutta avoimin mielin kohti tätä päivää. Kyllä. Ja laittakaa peukut pystyyn, jos tuutte tykkäämään tästä. Mä teen erittäin mielellään vaikka vielä seuraavan osan tällä samalla idealla. No katsotaan aika, mitä sä käsket mun tehdä. Mutta eikö haluteta päivää? Aina kun Derja tulee tänne, se kaivaa näitä mun kaappeja. Mun on siis täällä telkkarin takana tämmönen kuvaus. Tai no en mä nyt tiedä kuvaus, mutta kaikki... Eikö se ole kiva? Ihanaa! Siis mikä tää on? Miksi sä käytän näitä? Mä sain sen just, en mä vielä kerennyt, mutta nää on siis ihan superhyviä nää ripset. Shoutout, House of Lasses, Patrick. Hei, saanko mä tän? Ethän sä edes käytä näitä? Ainoa oikea vastaus. Voi helvetti, no kyllä saat. Kiitos. Ihanat uudet kesäripset mulla. Nää jutut vaan jatkuu. Tältä pöydältä löytyy tämmönen Homer Simpson naamio. Ja täältä löytyy ilmeisesti joku... Mikä tää on? Hei, haluisit sä pitää tätä tänään tossa sun kaulassa? No en toi... Et sä voi laittaa. Tää on ihana kesäinen. Kyllä. Yes. Mitä, kiitos. Tuollahan on ilmapallokin löytyy samaan sarjaan. Joo, kato Donitsi. Mä oon tämmösen saanut. Simpsonit lähetti mulle lahjan. Lähettikö ne sulle? Ei tainnut lähettää. Tosta hyvästä, kun dissasit mua, niin haluaisitko boksauttaa ton pallon, ottaa siitä vähän heliumia suuhun ja sanoa, että tilatkaa Derja Dinserin kanava? Mitä Yes! Miten me saadaan se boksautettua silleen, että sä saat ne ilmat sieltä? Ilmat pihalle! No kuva. Tässä kuvataan koko ajan kamera jäykkänä. Hyi! Kannatkaa Patricia kanava! Hei! Mä mietin, että me voitais lähteä seuraavaksi tonne ulos, niin mä voin teettää sulla lisää tekemisiä, joten haluaisitko sä tuoda mun kengät ja mun laukun ja laittaa ne mun päälle, niin mä olisin sitten ihan valmis poistumaan täältä. Huus hallista! Vaan mun varpaita! Ai et mä joutuisin koskemaan noihin hikipottuihin. Kyllä. Ihan oikeesti, tästä tulee joku ihan jäätävä. Mä oon kuin tuhkimo. No niin, tuhkimolle kenkä. Tuhkimosta en tiedä, jos kengän koko on 46. Hikiset nakit sinne. No kuvittaa. Siis itse asiassa tuhkimon jalka ei taidettu tolla tekniikalla laittaa. Tuhkimolla taisi olla pikkasen sirompi jalka eikä tämmönen lättäpohja. Miten se on? Vois hiihtää. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on niin komea asuneidillä, että Hei, mua alkaa pikkuhiljaa hävettää kävellä sun seurassa, niin voit ottaa ton, mikä toi on, ruokalapun pois. Kiitos! Mutta mä sain hyvän idean. Turhaan me ollaan täällä sisällä, näin hyvällä säällä. Niin haluaisit sä ottaa Uberin tossa alle ja viedä meidät lintsille? Joo, totta kai. Se on kivaa tekemistä, ehdottomasti. Ja mennään Uberilla. 9 euroa taksi. No ei ole kyllä paha, mutta ei. Siitä puheen ollen, niin olisit sä halunnut ottaa sen kalleimman vaihtoehdon? Mitä? Paljon se onkaan se hinta? Eihän tossa ole mitään järkeä. Okei, eli tässä näkyy nyt sitten tää perus Uberi, se olisi ollut 9 euroa, niin tää hirvittävä kaveri pakottaa mun maksamaan 16 euroa Black Comfort Autosta. No niin, kato, leveellä mennään. Huh, tänne tukehtuu. Tossa ei ollut mitään järkeä tuossa äskeisessä, nimittäin mä tilasin nytten tuon taksin ja se maksoi 7 euroa enemmän, eli 16 euroa. Ja normaalisti Uberi tulee jossain 3-2 minuutissa, niin tässä menee 12 minuuttia, että tulee tää meidän hienompi Uber nyt sitten paikan päälle. Derja lähti hakemaan meille vettä kaupasta. Saitko vettä? Joo. Syytäkin oli hakea 12 minuuttia menee siitä, että sä halusit paremman Uberin. No, tässä auringossa on ihana odotella. No,
onko meidille riittävä. Kyllä, täällä on ihana viileätä ja kivat maisemat ja varmaan saadaan kohta musiikitkin soimaan. Anteeksi, saisimmeko musiikkia? Kiitos paljon! Hei, sen mä unohdin vielä sanoa, että nyt kun me ollaan menossa tänne Lintzille, niin haluatko sä itse asiassa maksaa meille kaiken? Kyllä, kyllä, mutta ettei uskalla missään laitteessakaan käydä, niin halvaksi tulee. No niin, ootko tyytyväinen kesän ensimmäinen hattara tarjottu? Ihanaa, kiitos rakas. Ole hyvä. Hei, nyt kun sä ostit ton hattaran, niin pitäisikö meidän ostaa myös tollanen jäätelö? Siis mä tiesin tän, sä et tullut laitteisiin tänne, vaan tulit syömään joka ikisen kioskin läpi mun lompakolla. Mennään sitten. Kyllä. Täällä on tämmönen överipiirtori, eli sä haluat tämmösen vai? Tai erikoiskahvit. Tässä nää nyt on, 20 maksaa tää hupi, että olepa hyvä, kumman sä nyt haluat näistä. Ehkä tän. Joo. Vitsi, tää on hyvää. Tää maistuu ihan minttuu tommoselta, mikä se on, se villevallattomalta. Otit sen sitten siitä multa vaan. Eikö saa? Itse asiassa voidaanko me vaihtaa näitä? Mä taidan sittenkin haluta tän. Mitä vi... En mä vielä vastannut edes mitään. On vain yksi ainoa oikea vastaus. Seuraavaksi mennään Kammapujaan. Ainoa mihin Derja on. Mitä sä olit sanomassa? Suosittelen Kammapujaa 12 vuotta täyttäneenä, mutta musta tuntuu, että sulake saattaa tulla pupu pöksyyn. Niinhän sä luulet, onneksi sulla on valkoinen mekko, niin kohta kuvataan lopputulos. Meille sanottiin, että täällä ei ole noita 3D-laseja koronan takia, niin mä sanoin, että ei se haittaa, koska mulla on niin huono näköilma silmänäkin. Joo, että oli sanomassa vitsiin, että... Niin, Deri oli sanomassa, että sillä on niin huono näkö, että se näkee kaiken neljänä. La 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 la. Hetkinen, miten sä oot päässyt tänne näytille? Seuraavaksi mennään mun lempparilaitteeseen Lintzillä, eli Linnunrataan. Onko se nimi Linnunrata? Joo. Kyllä. Kommentoikaa he alas, mikä on teidän lempparilaite Lintzillä. Apua, nyt rupeaa jännittää. Ihana. Nyrja pelkää kaikkia laitteita. Ois kannut itekin mennä siihen hepparataan. Mä keksin vielä yhden jutun, joka kruunaisi tämän meidän ihanan Lintzireissun. Tuolla on noita tällaisia taffelin jättipusseja sipsiä, niin pitäisikö sun yrittää voittaa mulle tällainen pääpotki? Totta kai mä voitan sen sulle. Vaikka mä tulin tänne voittamaan. Mitäs se toimii? No niin, ja sitten katsotaan tuossa näyttö. Jospa sinne ilmestyisi tuo onnen numero 10, koska sit lähtis sipsit teidän matkaan. Ei tullu perhon. Sama 19. Ja 19 taas! Onks tää huijausta? Valitettavasti ei sipsiä sinulle. Hei, mä mietin, että kun mä tultiin tuolla Uberilla tänne ja se meidän kallein auto oli vähän pettymys. Niin nyt sä pääset potkulaudalle. Niin pitäisikö nostaa panoksia ja ottaa limusiini taas alle? Ootko sä tosissas? Joo, kyllä mäkin oon sulle kuule viimeksi silloin jouluna limusiinikyydyt Haikon kartanon hommannut, niin mitäs mentäis lunchille vaikka sit limusiinilla? No en mä tiedä saadaanko mies mistään, mä voin yrittää soittaa. Tiedätkö sä noit paikkoja? No, kyllähän mä tiedän, kato vanhat tutut numerot tuolla puhelimessa. No, kyllä mä voin yrittää. Mä toivon, että tää ei onnistu. Mä toivon, että tää onnistuu. Please, vastatkaa! Onks limusiina, Hugo? No moikka, se on Patricia. No moikka, Patricia! No moi! Hei, onnistuuks millään limusiiniajelutunniksi niin kuin ihan kohta? Mikä on ihan kohta ja mistä ja minne ja mitähän? Elikkä Linnanmäeltä ja Löylyyn. Linnanmäeltä Löylyyn, monta teitä on? Meitä on kaksi. Kaks? Onko kassa kunnossa? Kassa on kunnossa! Sit mä otan Kalle, Kallemma ja isomman auton. No otetaan se sitten, joo. Mikäs sen tuntihinta oli? Oliko se 280?
Saat se 20 hinnalla. Okei. Okay. Menee aikaa vaihtaa sun. Mä oon nyt tammistossa peseeltään. Joo. Mulla oli jouten aikaa, niin mä tuun sen jälkeen sitten sinne. Mut laita mulle hei viestinä sun tiedot ja... Mä laitan. Sille heti nimi yes. Ja sitten numero ja sitten osoite, niin mä tiedän tulla paikan päälle. Joo, ja miten tota niin toi maksu? Maksetaanko me kortilla vai mobile-peillä vai mikä niinku on? No vittu, kun mulla ei ole mitään pehkeitä tässä edes mukana, niin käykö automaatin kautta? Joo, tehdään niin, mennään automaatin kautta, kuulostaa hyvältä. Täällä me odotellaan nytten Lintzillä. Ei paskoja. Me ollaan puoli tuntia tässä venattu Derian limusiinia, niin päästään sitten löylyyn tota niin ostamaan neidille viiniä. Musta tuntuu, että me ollaan päästy varmaan potkiksillakin jo perillä. No shit! Vaatimaton kyytimederia on saapunut. Mä oon niinku Patrice äsken ton hevosen selässä. Ai että, kun on ihanat maisemat, ihanan viileitä. Ainoa miinuspuoli tosiaan on, että nyt kun tekis jotain juotavaa mieli. Täällä takana on tämmösen lasikuvun takana näitä, mutta... Niin kaukana, mutta niin lähellä. Eikö just toisinpäin? Haluaisitko Patrice ostaa meille jotkut ihanat kylmät juotavat, kun päästään tonne määränpäähän? No mä luulen, että tässä konkurssissa sillä ei ole enää mitään väliä ja tee. Ei, kyllä, kyllä. Hei, mua pelottaa tää seuraava kyllä haaste tai mikä tahansa haaste, mitä Patrice keksii sit kostaks mulle. Sä laitoit musat kiinni ja kameran päälle venaan. Mä laitan tukan kuntoon, mitä asiaa? No, eipä nää sunkaan oltavat täällä kauhean huonolta näytä. Ei jumala. Siitä mun perseeseen sattuu jutusta. Okei, tietää kai mä sit voin tulla huutaa tän kerran. Tieltä kauneudelle! Kalakeittoonko sä nyt siis halusit vai? Kyllä. Keittoa. Ihan oikeesti? No enkä halunnut. Ihan no mä mietin, keittoa. Että mitä helvet! On siellä ihmisiä sisään. On siellä ihmisiä. Kyllä täällä muutkin on. Maanantain liitossa. Toiset on kalakeitolla ja toiset on häirikeitolla. No sen. No niin, neiti pääs nyt sitten limusiinikyydillä tänne löylyyn. Kiitos. Ole hyvä. Tässä on nyt tää löylyn kuuluisa kalakeitto. Eiköhän testata. Ihanan merellisen makuinen. On. Onko tää lohi Norjasta? Kippis. Kippis. Taitaa olla. Hei, toivottavasti te dikkasitte tästä videosta. Meillä oli ainakin ihan superhauska päivä. Ja muistakaa, huomenna tulee Derian kanavalle kello 14.00 uusi kesäsarjan video, niin pysykää siellä linjoilla. Moi moi!